Moro! Mä käyn nyt läpi, miten sä saat meiltä ostetun pyörä ajo valmiiksi. Me ollaan käyty se jo täysin läpi, kiristelty kaikki mutterit ja mahdolliset. Sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin kääntää siitä tanko suoraksi. Kattoo, että se menee renkaan kanssa mahdollisimman samaan suuntaan, niin on mukava ajaa. Ja sitten tästä ohjainkannattimesta nämä 2 pulttia kiristetään. Mulla nyt on momenttiavain. Kaikilta sitä ei välttämättä löydy, mutta kiristetään sitä aika tiukalle. Ei nyt ihan hampaat tirvessä. Ja täältä löytyy yleensä momenttimäärä, missä se kuuluu olla. Ne vaihtelee eri pyörämerkkien väliltä. Nyt kun tanko on suorassa, niin pyörä on ihan täysin ajovalmis. Se ei vaadi enää mitään muuta kuin kovaa ajoa. Muistutuksena vielä huolloista, että ensihuolto kannattaa tehdä noin 3 kuukauden päästä ostopäivästä tai sitten 300 kilsan jälkeen. Ei muuta kuin kiitos ja kovaa ajoa!